Tallinnan myymäläämme tulevat asiakkaat ovat aina iloisia värjätyistä, luonnonmukaisista ja valkoisista kankaistamme. Valitettavasti asiakkaat muissa Euroopan kaupungeissa voivat nähdä tuotteitamme verkossa vain tietokoneen näytöltä. Päätimme korjata tilanteen ja nyt tammikuusta alkaen mobiilikauppamme kiertää EU:ta, jossa pääset tutustumaan koko valikoimaamme henkilökohtaisesti ja heti ostamaan mitä pidät. Tämä pellavakankaiden ja niistä valmistettujen tuotteiden mobiilikauppa voi tulla luoksesi pyynnöstäsi, jonka lähetät meille etukäteen sähköpostitse ja sovimme kaupan saapumispäivän ja ajan sinulle. Voit myös kirjoittaa etukäteen, mitä kankaita ja pellavatuotteita ja missä määrin haluat ostaa, niin varaamme ne sinulle. Toimitus on ilmainen ja kanta-asiakkaillemme on mahdollista jopa 2 viikon maksulykkäys. Kaikki kankaat tulevat olemaan vain 3 ja 6 metrin pakkauksissa. Kunkin pakkauksen hinta on 20–100 euroa. Myymälämme matkustaa pääasiassa Saksaan, Ranskaan, Italiaan, Itävaltaan, missä ovat pääasiakkaamme, mutta voimme tulla myös muihin EU-maihin.